Time starts now. Tässä on tällainen, meillä on sellainen konsepti, missä ne kehittää tuotteita, että pärjää, se ei ehkä haittaa. Voi kännykällä metsästää tuotteita, jollain muulla tuotteita omasta kodistaan, ne häviää avaimet, ilmaset. Ja ehkä se voi olla julkisessa tilassa. Niin nyt ne testaa tässä, että miten hyvin mä löydän näitä erilaisia, mikä tää on käyttäjäksi. Ja ne on tehty sitten kilpailussa, se on hauskaa. Niin kun mä lähden metsästään. Joo, jos mä painan tästä, niin se saa kaupaa. Tämä on tällainen kilpailu, että musta on enemmän kuin saa. Siinä on nappi, mitä voi painaa. Noin, se lopettaa, joo. Eli toi herättää sen täkin. Joo. Mä hetkin nää kaikki. Tuohon voi laittaa suosikki. Äänestyksen tuloksen. Saanko mä lapun kanssa? Mä en tarvitse. Eli sitten tiedät, että se on lähellä. Niin tää on niinku tää siinä jardaanissa. Nyt mä niinku näen, että se on suurin piirtein täällä. Mä en tiedä missä siellä on se. Sitten kun mä painan täällä. Niin, se on ihan hyvä huomio. Sun pitää hakea Kumpimätkään. Niin. Mitä? Se ei tiedä, missä toi on nyt, niin miten sä haet. Että jos on niinku ihan väärässä huoneessa. Sitä pitää ton kanssa kulkea ympäri ja se piippaa sitten, vai miten se? Niin siis toi simuloi tuossa niinku tietokoneen näyttöä, Joo. eli siinä tai tabletin näyttöä. Eli siis siinä oikeassa sovelluksessa sulla on niinku koko ajan paikkatieto niistä kaikista esineistä. Ai se näkyy. Niin, eli Näki lähettää sen. niin, kyllä. Eli se kyllä ilmoittaa paikkansa, mutta sen tagin ton perusteella ei vielä tiedä esimerkiksi, että jos joku asia on hävinnyt, niin se saattaa olla jossakin lokerikossa tai jossain. Sen takia että siinä on vielä tuo ääni. Okei. Jee! Joko kaikki löytyy? Joo. Kuinka kauan täkin batteri kestää sen? No se on just yksi kysymys, mitä tuossa tarvii tutkia. Että yksi vaihtoehto on se, että niin kun käyttää täysin passiivisia tageja. Tietty teknologia, RFID-teknologialla pystyy tekemään sen, mutta silloin siihen ei voi äänimerkkiä laittaa. Joo, sehän voi väliin sitten, kun sä oot lähdössä. Niin, aivan. Sehän viisaa yleensä, Niin. sitten pentoo sitä paikkaa. Kyllä.